Okei, hienoa. Ja sitten on aika siirtyä jälleen uuteen kokoonpanoon. Pyydän hieman hiljaisuutta siellä salissa, koska täällä on harjoiteltu niska limassa, joten kunnioitetaan näitä esityksiä aikaisemmin viinilasin kädessä. Tämä kokoonpano soittaa venäjänkielistä rockia. Metalli on heidän mielestään liian rankkaa ja humppaa sitten liian kevyttä, joten seuraavaksi on luvassa jotain siltä väliltä. Ja vaikka kysymyksessä on venäjänkielistä rockia, niin kaikki ymmärtävät, koska kysymys on rakkaudesta ja me kaikkihan puhumme rakkauden kieltä. Ja hyvä yleisö, kokoonpano, joka tässä edessäne seisoo, on TV-ankkuritoimittaja Levan Tvaltvatse, laulu ja kitara. Hän on Yle Novstista, venäjänkielisistä uutisista. Ja hänen vieressään Janne Tiensuu, basso. Kokoonpano on Leo ja Tolstoi. Minä olen Leo ja tässä on Tolstoi. Ja alun perin oli suunnitelma, että me luetaan teille Leo Tolstoin teoksen Sota ja rauha, mutta meille annettiin vain 10 minuuttia, joten siihen mahtui vain 2 biisiä. Ja ensimmäisen biisin nimi on Zdravstvuj, djetka. Ja suomeksi se on Hello Baby. Lutka. No niin. Ja se kertoo siitä, että välillä kyllä kannattaa nousta ylös sohvasta ja lähteä ulos vaikkapa hakemaan rakkautta. Ja teksti on tehty tietenkin henkilökohtaisella kokemuksella. Закрыты двери на замки, закрыты жалюзями окна. В дурмане будничной тоски так хорошо, но одиноко. Я найду ключ от этой клетки, я позвоню и скажу тебе: здравствуй, детка. Я к тебе иду, разгонять тоску. Бывает грустно, нету сил, и нету сил признаться в этом. Я на софе исколесил 100 миллионов километров. И я найду ключ от этой клетки, я позвоню и скажу тебе: здравствуй, детка. Я к тебе иду, разгонять тоску, и засверкают бриллианты в твоих глазах, и заиграет свежий ветер паруса, и расстегнется бантик жизни, как конфетка. И я шепну тебе на ушко: здравствуй, детка. Я к тебе иду, разгонять тоску. Когда дымится голова от глупостей и конформизма, я знаю, ты найдешь слова, слова любви и оптимизма. А я найду ключ от этой клетки, я позвоню и скажу тебе: здравствуй, детка. Я к тебе иду, здравствуй, детка. Я к тебе иду, здравствуй, детка. Ja seuraavan biisin nimi on Tanssujem Jazz.
sekin on venäjäksi. Ja toivottavasti meidän esityksen jälkeen te kaikki ainakin vähän osaatte venäjää. Eli tanssuim jazz tarkoittaa tanssimme jatsia. Ja se kertoo siitä, että kyllä jatsiakin voi tanssia, jos siihen löytyy sopiva kumppani. Ja tietenkin tämän biisin aikana saa ja pakko tanssia. Мы с тобой сегодня танцуем джаз. Женя Гиммер играет на сцене для нас. И вселенная сжалась здесь и только сейчас. Мы с тобой сегодня танцуем джаз. Мы с тобой сегодня танцуем джаз. Не могу оторвать от тебя своих глаз. И я снова влюблен, словно в первый раз. И движения наши медленно входят в экстаз. Мы с тобой сегодня танцуем джаз. Мы с тобой сегодня танцуем джаз. Танцуем джаз. Танцуем джаз. Танцуем джаз. Мы с тобой теряли все, что можно терять. Мы с тобой раздали все, что можно раздать. Но музыки этой у нас никому не отнять. Я приглашаю тебя на джаз танцевать. Я приглашаю тебя на джаз танцевать. Мы с тобой столкнулись случайно, и вот нас никто не заметит, никто не найдет. Но самое главное, музыка играет для нас. И все идет хорошо, и мы танцуем джаз. И все идет хорошо, и мы танцуем джаз. Come on! Танцуем джаз. Танцуем джаз. Танцуем джаз. Мы с тобой сегодня танцуем джаз. Женя Гиммер снова играет для нас. И вселенная сжалась здесь и только сейчас. Так что, дорогая, давай станцуем джаз. Так что, дорогая, давай станцуем джаз. Станцуем джаз. Станцуем джаз. Станцуем джаз. We're dancing jazz tonight. You and me. We're dancing jazz tonight. You and me. We're dancing jazz tonight. You and me, we're dancing jazz tonight. You and me, and all the crowd in Gloria is dancing jazz with you and me tonight. And all the boys and girls are dancing jazz with you and me tonight. And Dion and Nikolai is also dancing jazz with you and me tonight. We're dancing jazz tonight, you and me.
tanssujen jazz. Leo ja Tolstoi kiittää! Hyvä yleisö, Leo ja Tolstoi. Spasiba. Pajalasta. Mitä mieltä on tuomaristo? Jone. Täytyy sanoa, että oli hiukan hämmästynyt. Mä jotenkin pelästyin tämän nimen myötä, että kyseessä on jonkun sortin kuplettiorkesteri tyylin Vesa ja Matti Loiri. Ja yllätys ei ollut millään tavalla negatiivinen siinä vaiheessa, kun tajus, että tässähän ollaan ihan oikeasti tekemisen ytimessä hassusta nimestä huolimatta. Venäjän kieli on huomattavan kaunis ja taipuu kyllä siis erinomaisesti tämän tyyppiseenkin musiikkiin. Ja instrumentaatio mun mielestä repi niukkuudestaan irti juuri sen kartaisen suuruutta, kun minimalistinen ilmaisu parhaimmillaan osaa. Puhumattakaan siitä, että kappaleet olivat erinomaisen tarttuvia. Että vaikka mun on vieläkin hiukan vaikea ymmärtää näin Vladimir Vysotskin synkemmän tuotannon ystävänä, että miten venäjäksi voi vetää näin jotenkin elämäniloista ja positiivistakin meininkiä, niin yllätys on edelleen ennen kaikkea positiivinen. Kiitoksia. Kiitos. Jone, mun on kysyttävä sulta vielä. Tässä bändi kertoi tuossa aikaisemmin, että kaikkien pitäisi ymmärtää heidän laulua, koska se on rakkauden kieltä. Etkö sä puhu rakkauden kieltä? Minä puhun suomea. Se on heti kun vaimo on matkoilla, niin se on tämmönen mököttäjä. Mutta siis mä ymmärsin sen rakkauden kyllä heti. Siis jo pelkästään se, että laulaja mies on noin myönteinen, niin heti tajuaa, että aha, hän ei voi olla Suomesta, koska hän ei pakene jokin piiloon murjottamaan ja vastaa just jos kysytään, vaan iloisesti ja mielellään kertoo, mistä tässä on kysymys. Soittimista sen verran, että toi ensimmäisessä kappaleessa toi sähköpasso taisi vähän ottaa voittoa silleen, että me ei oikein saatu selkoa, miten se kappale meni. Mutta tämä toinen oli semmoinen, mistä aika moni laulaja maksaisi rahaa, että saisi ton kappaleen käyttöönsä. Kenen tekemä se oli? Minun. No, sinä oot taitava jätkä. Ja myöskin niin, en ole yleisöltä, onko ne nyt juonut jo riittävästi, mutta on ensimmäinen, missä yleisö ihan oikeesti hurras. Ja sit mä näin ihan kyllä näin jonkun myöhän tanssahtelevan tossa. Minä näin hänet myös. No niin. Hän oli tämä kaulu. Eikö niitä oli kolme? Korkeakaulukseni paita päällä, joo, kyllä. Mä oon samaa mieltä kollegoiden kanssa ja mä olin myös niinku tavattoman mielissäni, että teillä oli omat biisit ja ne biisit oli silleen niinku perinteisellä tavalla hienoja pop-biisejä. Ne oli niinku lauluja, semmoisia mitä ihmiset laulaa itekseen, kun niillä on hyvä mieli. Ja ihan pieni yksityiskohta se, että vielä jos toi kitara olisi kuulostanut isolta ja kirkkaalta, niin sit mä olisin ollut vielä enemmän mielissään, mutta nämä on pieniä yksityiskohtia. Tämä oli mulle oikeasti myönteinen yllätys. Kiitos. Kiitos, kiitos kaikki. Kiitos Gloria. Kiitos Levan ja kiitos Janne. Eli Leo ja Tolstoi. Tämä oli huikea veto.